Terve! Se on Pottukara täällä. Näinpäs kerron tämän päivän lyhyesti. Tai minä itse asiassa kuvasin jo tämän päivän. Mutta minä en aio niitä laittaa. Koska minä aion tehdä vaan nyt tämmöisen videon. Minä kerron tässä. Aamulla menin koulutukseen. Sitten lähdin pois koulutuksesta. Kävin salilla ja tulin kotiin. Siinä oli tämä päivä. Mitään muuta ei ole tapahtunut. Minulla ei ole mitään muuta sanottavaa. Jatketaan ensi videossa. Menin koulutukseen ja tulin koulutuksesta!